Tervetuloa Leffatykki-podcastiin. Vuonna 85 elokuvan näyttelijä Reino Nurdin ja sitten toinen ohjaajista Riku Suokas, myöskin käsikirjoittaja. Tämän leffan ja sitä edeltäneen teatteriversion ympärillä on puhuttu paljon nostalgiasta. Miten kiteytätte tämän leffan nostalgian? Millaisin sanoin? Aloitaks mä? Se oli vuosi 85. Kauan aikaa siis. Kyllä. No mä luulen, että toi siis nostalgia aika paljon tässä tietysti liittyy musaan, kun toi musa on semmoista, mitä voisi sanoa, modernia kansanmusiikkia ja jokaisen elämän soundtrackia. Ne biisit ikään kuin liittyy aika monen ihmisen johonkin tiettyihin hetkiin. On rakastuttu, on petytty, on jätetty ja joku biisi on soinut. Kyllä, tapeltu. Et siis tällaisia popena osastoa toi. Enemmän. Mä luulen, että se on siihen ja sitten ne herättää sen tunteen sieltä ja tietysti niille, jotka on elänyt sen aikaa. Niin kuin mullekin jopa se iskee, vaikkei se ollut mun musaa ikinä, niin elokuvan katsottua, niin tulee sehän fiilis, että oi, ne ajat oli kyllä. Mutta sitten mä olin kaksi. ehkä se ei mennyt niin. Mutta kyllä se aika vahva nostalgiapaukku siellä on. Ja varsinkin näin, kun se leffassa tulee niin alkuperäisenä biiseinä tavallaan, niin se on niin kuin ehkä vielä jopa nostalgisempaa kuin siellä teatterissa, missä niitä kuitenkin sit vähän päivittää ja kaikki niin kuin tulkitsee päivän hengessä, niin tässä ne on niin kuin sitä itseensä, niin kyllä se aika tanakka nostalgialataus on. Kyllä, ja sitten tietysti toi ulkoiset, että on kiinnitetty tosi paljon huomioon puvustus, peruukit, viikset, ja tietysti sitten lavastussa, että ne on värit, että siis se on, niin kuin, on haettu kyllä oikein vaivaa, että on haettu sitä mennyttä aikaa, vaikkei tämä nyt tietenkään dokumentti siitä ajasta ole, vaan komedia, romanttinen komediaelokuva, joka sattuu sijoittumaan 80-luvulle. Kyllä, ja mua viisaammat ja just niin kuin vanhemmat ihmiset väittivät, että hyvin näytti siltä, että mitä se silloin oli. Kyllä. Että nähtävästi, vaikkei tarkkaa dokkaria ole tehty, niin on osunut kohdalle. Kyllä. Miten se sitten eroaa siitä teatteriversiosta, että kun elokuvassa kuitenkin on mahdollisuus käyttää enemmän oikeita räjähteitä ja sitten on jälkituotanto ja kaikki, niin mitä eroa muutenkin siinä? Kyllä. No, mutta toi on itse asiassa ihan jäljellä, että sen takia alun perin tässä ruvettiinkin miettimään elokuvaa 2007, kun huomattiin, että olisi kiva kertoa tällainen ja tällainen puoli tästä, mutta huomattiin, että se ei oikein sitä ei pysty järkevällä tavalla teatterissa toteuttaa, ja siitä lähti elokuva-ajatus, mutta tarinallisesti tämä keskittyy enemmän Tommin ja Karoliinan suhteeseen ja että miten heille käy. Että tästä, ja on leikattu vähän sivuhenkilöitä jopa itse asiassa poiskin, joita teatterissa nähdään, joita elokuvassa ei ole mukana. Sitten tämä ajallisesti sijoittuu vähän enemmän kesään. Ja sitten tietenkin se isoin ero elokuva ja teatterin välillä on se, että tämä ei ole musikaali, vaan se musiikki soi taustalla alkuperäisartistien esittämänä. Lähes pääasiassa alkuperäisartistien esittämänä. Oliko siinä mitä, että kun Timo Koivusalo on täältä Porin seudulta, missä Dingo on vaikuttanut, niin tuliko missä vaiheessa, että ei kyllä nyt on pakko saada siihen jotain Dingoa tai yötä tai tällaista mukaan? Onneksi Timo ei hirveästi yrittänyt sitä. Se olisi kyllä, mulla oli tämä kasari Manserokin sulattaminen oli niin raskas. Niin. Jos Timo olisi vielä työtänyt Dingon sinne, niin minä olisin lähtenyt kotiin. Eikö, ja mä oon tehnyt sitä paitsi. Mä oon tehnyt Dingon musikaalin. Autiotalo, me tehtiin Hämeenlinnaan se 90, vuonna 2000 jo tehtiin teatterilavalle. Että ei ollut tarvetta koittaa, vaikka hienoja biisejä niilläkin on oikeasti. Jos siinä voi nyt tehdä joku sellaisen baaritappelu, että tää on tänään, niin. Tänään noin eput, eikä kun Dingo, eput, Dingo, eput. Dingo. Huivin. Kompromissi, juise. Seitsemän huivin taistelu. Kun olet tämän suositon teatteriversion ohjaaja todellakin, ja Koivusalolla on tämä Irvin elokuva muun muassa taustalla, tämähän oli tällä tavalla luontevakin ratkaisu, että olette yhdessä ohjeena tässä, mutta jos jompikumpi ei olisi voinut olla ja olisi tarvinnut olla toinen ohjeja siinä kuitenkin mukana, niin kuka olisi voinut korvata toisen?
Oho, mulla olipas vaikea kysymys. No kun tämä yhteistyöhän meni sillä tavalla Timo ja mun kanssa, me tehtiin tosi paljon ennakkotyötä ja siis lähtien ihan kuvauspaikoista, käsikirjoitusta työstettiin, näyttelijävalinnat, tehtiin kuvasuunnitelmia, mutta sitten kuvauspaikalla oli alusta asti sovittu, että Timo hoitaa sen, koska siinä aina taistellaan jotain vastaan, valo menee, alkaa sataa lunta, nyt tämä pitää tehdä äkkiä, että se on, aika on rahaa kuvauspaikalla. Me taistellaan Reinoa vastaan. Niin kuin mä sanoin, luonnonvoimatonta. Vasta, ja sitten jälkityössä taas tehtiin paljon enemmän yhteistyötä. Mutta että kuka olisi voinut, en mä tiedä. Spielberg olisi ollut aika hyvä, Timo, ei ihan niin hyvä kuin Timo mutta olisi ehkä niin kuin Chaplin voitu kaivaa. Joo, joo. Tosin se on mykkä elokuva. Tarantino. Ketä näitä on? Joo. No. Itsetunto on ainakin kuin sillä tällä Turmiola Tommi on jo nimestäkin päätellen ajatunut nujakoihin ja elää vaarallisesti, eli miten näyttelijä sitten valmistautuu tällaiseen fyysisesti ehkä vaativaan rooliin? Kuvasit sä nyt mua vai Tommi Turmiola? Elää vaarallisesti, ajautuu nujakoihin. Siinä sen kummempaa valmistumistyötä on. Mä luin sen sarjakuvan 1800-luvulta, tämä Turmiolan Tommi sarjakuva, ja nauroin räkäisesti, että kylläpä oli hieno sarjakuva. Ja sitten lähdettiin kuvauksiin. Että ei se oikeastaan, tuosta Amadosta vähän kahvia ja meloninpaloja aamupalaksi ja sitten Villilää ja Datsun käyntiin, niin siinähän sitä ollaan jo. Ja se tukka, mikä mulle leikattiin, niin se oli jo niin vahva, että ei sinä enää auttanut niin mukistaa. Että oli vaan, niin oli ihan vuosikymmenellä. Kyllä. Me ajattelin ehdottaa tuonne nyt liitteeseen, että MacGyver ja Tommi Turmiola tästä elokuvan. Kuin kaksi Maria. Tällä elokuvan näyttelijäkartilla on luonnollisesti myöskin musiikkitaustaa. Reino and the Rhinos, sitten Belle Who, Eppu Normaali. Ketä ne? Jotkin kriitikot on tarttunut esimerkiksi tähän uuden Le Miserable-filmatisoinnin kohdalla siihen, miten elokuvassa niin ikään musiikkitausta omaavat näyttelijät tulkitsevat sen lauluja. Mitkä olivat teidän ajatukset ja tavoitteet vuonna 1985 leffan kappaleiden suhteen? No, mun mielestä siinä tehtiin just viisas veto, että ei lähdetä leffassa niinku turhaan niinku coveroimaan koko läjää niitä kappaleita niin, että niitä pitäisi niinku julkaista ja tehdä sitten tavallaan, että kun ne biisit on tässä niinku. Että jos tässä on kaksi pääosassa olevaa asiaa, niin toinen on se rakkaustarina ja toinen on ne biisit sellaisina kuin ne on. Että tavallaan Timo soitti mulle ehdotti tätä roolia, niin mun ensimmäinen kysymys, että ei kai se ole musikaalielokuva. Ja Timo, että ei missään nimessä, että tuut vaan näyttelemään, että laulat sitten kotona, mitä itse laulat. Okei, sopii. Mun mielestä se oli viisas ratkaisu just sen takia, että silloin ne biisit ja se todellinen nostalgia, se niiden ihmisten omat niin kuin muistot tulee paremmin, niin kuin, että siinä ei ole sit, niin kuin joku tulkitsemassa niitä, vaan että ne on ne biisit. Ja sitten siinä on se tarina siinä rinnalla ja ne sopii äärimmäisen hyvin soundtrackiksi just näin. Ja mieluummin näin kuin sillä lailla, että mä käsin niitä. Ja sillä lailla ihmisenä, joka ei ole koskaan ollut niin syvällä siellä pelissä, niin se on Manserak-pelissä. Kyllä. Eikö Le Miserable, kuvasi sen leffan sillä lailla, että ne otti sen yhdellä otolla tavallaan niin kuin sen. Toisaalta niin teatterinäyttelijät tekee, joka ilta on vain yksi otto. Kyllä. Että lavalla ei siinä mitään, mutta ei se hyvin Reino kuvasi, että ei se, sitten kun päätös tuli, että tästä ei musikaalielokuvaa tehdä, niin kyllä se tuntui sitten heti semmoiselta oikealta ratkaisulta tähän, että sitten se et todella saa rakkaustarina, pystyy kertoa vähän eri lailla. Ja se ei ole sitä korniuden niinku riskiä, että suudellaan sit puhjataan laulamaan. Ei se ole hirveän suomalaista kuitenkaan. Niin sitten kun se on eri väline, kun tässä voi käyttää mitä teatterissa kuvataan musiikilla ja tällaisilla, niin tavallaan tässä me voidaankin viedä kamera lähelle niin, ja kuvata se tunne niin, sillä, että ei tarvitse niinku puhjata laulamaan. Että se on niinku väline ero oikeastaan, miksi sitten tästä ei musikaalia tehty. Kyllä. Ja ehkä myöskin sitten Timo viisaana elokuvamiehenä tajusi sen, että ei suomalaista musiikkaalielokuvaa ole olemassa, niin sen lisäksi, että yritetään niin kuin muutenkin tavallaan vielä sytyttää tuo aihe vielä kerran niin kuin merkittäväksi elokuvaksi tai mielenkiintoiseksi, niin sen lisäksi, että sitten otettaisiin vielä haasteeksi, että yritetään niin kuin mennä Neil Hardwickin niin kuin pioneerisoimaan polkua, niin Timokin ymmärsi, että nyt on riskit liian kovat ja reiska siihen päälle, niin jätetään nyt jotain vielä huomisellekin sitten. Että kyllä se oli fiksu ratkaisu. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos.